75% työllisyysasteesta on puhuttu viime aikoina paljon ja monet pitävät sitä juuri oikeanlaisena tavoitteena. Me työ- ja elinkeinoministeriössä olemme samaa mieltä. 75% työllisyysaste auttaa meitä ylläpitämään sellaista pohjoismaista hyvinvointivaltiota, johon me olemme tottuneet, jota me haluamme tarjota kansalaisille. Ja se auttaa meidät selviämään myös julkisen talouden tulevista kestävyyshaasteista. 75% työllisyysaste tarkoittaa sitä, että seuraavalla vaalikaudella meidän pitäisi kyetä luomaan yli 100 000 uutta työpaikkaa. Nuo 100 000 uutta työpaikkaa tarkoittavat sitä, että meidän pitäisi saada iso osa nykyisistä työttömistä työllistettyä. Meidän pitäisi löytää oikeita osaajia niille aloille, joissa tällä hetkellä on työvoimapula, ja meidän pitäisi löytää keinoja, joilla voidaan saada työvoiman ulkopuolelta lisää ihmisiä takaisin töihin. Työ- ja elinkeinoministeriössä on valmisteltu työmarkkinanäkemystä. Tuossa näkemyksessä me tulemme kertomaan, että millä tavalla nämä asiat voidaan paremmin hoitaa.